varmaan siinä olisiko ollut parikymmentä minuuttia vasta tai 17 minuuttia se ensimmäinen osa, niin vielä tästä niin kuin vanha ja uuden liiton suhteesta ja näistä asioista, niin mä luin tämmöisen kohdan. Minulla on vielä paljon sanottavaa teille, mutta te ette voi nyt sitä kantaa, mutta kun hän tulee, totuuden henki, niin ohjaa teidät kaikkien totuuteen. Sillä ei puhu omiaan, vaan puhu, minkä kuulee, ja tulevaisuudessa teille julistaa. Tämä on nyt Aapelissa Ari Salosta. Hän kirkastaa minua, sillä ottaa omastani ja julistaa teille. Kaikki, mitä isällä on, on minun. Sen tähden sanoin, että hän ottaa omastani ja julistaa teille. Vähän aikaa te ette enää näe minua, ja taas vähän aikaa, niin näette minut. Tuossa on Aapelin kommentti. Jeesus viittaa kuolemaansa. Ylösnousemuksessa nousemus tarkoittaa tietenkin ylösnousemusta ja taivaan sen astumiseensa. Niin tästä nyt semmoinen asia, että Jeesus, niin kuin, mennään nyt jonnekin vielä Matteuksiin, missä mulla on se Raamatun paikka. Mäpä otan tästä nyt seuraavan Raamatun paikan, niin mä löydän sen vaikka nyt tästä hakusanalla. Mä vaihdan tuohon nyt vähän näitä meidän kielisiä enemmän, niin vaikka nyt RK tuohon tai missä. Nämä on siis saatavissa suomenkieliset raamatut tähän Raamattukansalle tuosta. Vaikka siitä nyt mä hakisin tuon, niin vaikka nyt näillä sanoilla, kun kirjoitan tuohon, niin pieneksi. Suljeksi me päädytään Vuorisaarena. Olisiko ollut 5 ja 8, mutta katsotaan. Ei löydy. Mä paan tuommoisen haun, joka hakee kaikista samankielistä raamatuista. Eli suomen kieskanta löytyykö näitä jostakin käännöksestä. En toinkin onnistunut, mutta kyllä se sieltä löytyy. Mä otan vaikka toisen sanan pois noista. Ja sitten niin onko tyhjä poistusta. Ja taivaasten, vaikka valtakunnassa. No. Vähän tuli valtakunnassa. No, taisi löytää tuosta se kohta, katsotaan siksi yhdestä käännöksestä. No tuossa vaikka, jo Matteus 5:19 se on. Niin mä oon pohtinut, mitä tämä tarkoittaa, joka tämä nyt on auennut siis. Tämä on näin, että Jeesus syntyi lain aikana, se oli lain aikakautta vielä, vaikka se lukee meidän Uudessa testamentissa. Jeesus palveli lain aikakautena, Jeesus muutti sitä lakia kuitenkin sitten niin kuin armoksi ja rakkaudeksi ja otti yhteen niiden ihmisten kanssa siellä. Ja sillä tavalla, ja Jeesus ei kuitenkaan tehnyt yhtäkään syntiä. Ja sitten lain aikakausi loppui siihen, kun Jeesus sanoi ristillä, että se on täytetty ja hän antoi henkensä. Siis silloin siihen mennessä hän oli täyttänyt lain ja hän ei ollut rikkonut lakia kohtaan, vaan noudattanut sitä. Ja näin Jeesus meidän edestämme täytti lain ja meidän ei tarvitse täyttää lakia eikä me voidakaan. Eli meidän pitää kuitenkin olla varovaisia siitä, että mitä me sitten otetaan vanhassa testamentista, koska nyt vähän tuntuu siltä, että niin kun mäkin muistan tämmöistä, että olisiko joku juustaja vähän niin kuin rehennellyt sillä vanhan testamentin osaamisellansa. Tämä ei ole meidän onnarukouksista nyt tai jostakin muualta. Ja siinä niin kuin voi olla, että semmoinen juustaja kylvää vähän väärin niin kuin eteenpäin asioita, koska kuitenkin tilanne on niin, että uusi testamentti, Jeesuksen uusi liitto on se meidän luottumaamme. Se on se Jumalan sana, joka meillä on voimassa ihan sanasta sanaa. Vanhassa testamentista ne osat, mitkä ei ole vastaan tätä uuden testamentin sanaa, että uusi testamentti voittaa sitten aina. Ja erityisesti meidän kannattaa keskittyä Paavalin kirjeisiin, koska se on se, kun me äsken luin, kun Jeesus sanoi, että nyt te ette voi sitä kaikkea kantaa, niin siinä Pyhä Henki puhuu sitten Paavalin kautta seurakunnalle sitten asiaa. Sitten ei voitu siinä hetkessä vielä julistaa, mutta se sitten Paavali toisen ynnä muut nämä kirjeet. Eli nämä Uuden testamentin kirjeet, Paavalin kirjeet plus muut, ne on meille erittäin tärkeitä luottavaa. Meidän pitää keskittyä niihin. Näin se on tämä asia. Ja mä oon pohtinut tätä, että onko mä nyt syyllinen johonkin, että kutsutaanko mua sitten pieneksi taivaasten valtakunnassa, mutta mä selvisin tänään erittäin hyvän tämä asia. Eli tässä on kuitenkin kysymys niin kuin lain käskyistä. Tämä on vielä lain aikaa.
Tässä on siis se juttu, kun hän pääsen tuohon, tässä on nyt se sama, vaikka monestakin raamatusta, niin, että tässä on kysymys laista, tämä asia on niin, että vaikka nyt huomasin tuossa vielä niinkin, että siis toisin sanoen, mua ei nyt syytetä pienimmäksi taivasten valtakunnassa, vaikka niin kuin mä keskityn tähän Uuteen testamenttiin ja näin meidän tulee tehdä, että koska se oli vielä lain aikaa, niin siksi Jeesus sanoi noin. Että Jeesus todella syntyi lain aikakaudessa ja hän palveli lain aikakaudessa, muutti kuitenkin sitä jatkuvasti armoksi ja rakkaudeksi ja sillä tavalla. Ja sitten todella, kun hän sanoi ristillä, se on täytetty, niin silloin sitten oli täyttänyt Mooseksen lain, eikä ollut rikkonut sitä vastaan. Ja sitten näin, niin meillä on pelastus Jeesuksen ristinkuoleman kautta ja meidän ei pidäkään yrittää lakia suorittamalla. Vanhan testamentin lainsääntöjä meidän ei pidä yrittää sillä tavalla pelastua, vaan se on Jeesuksessa se meidän pelastus. Ja meidän elämän ohjeet ovat erityisesti näissä, no miksi ei ole apostolien teosta alkaa ja kyllä evankeliumissakin, mutta kuitenkin se, että on huomioitava se, että kun tämäkin kohta on nyt lain alla vielä, niin tämä ei koske meitä tämä, että mua ei kutsuta pieneksi taivaasten valtakunnassa, kun ei mun pidäkään olla semmoinen, että mä vanhaa testamenttia jatkuvasti tuon esille, se ei ole se oikea linja, vaan se on uusi testamentti, on kuitenkin se linja. Että mä uskon jopa, että mun raamatulukusuhteeni on ollut oikein. Mä luken noin 30 kertaa Uuden testamentin kannesta kanteen vuodesta 1997 alkaen, kun Jumala kutsui sanaedustajaksi. Se oli hyvin terävä se kutsu. Mä olisin kyllä todistanut jo monta kertaa, mutta olin kuitenkin Tampereen voiton keskuksessa ja aivan muutamalla sanalla vaan tässä selitän. Niin mä näin itseni ilmestyksessä saarnapöntössä ja muotoilen tässä saarnaajan tehtävien nimiä mun sydämeen. Ja samassa se ulkolainen pastori Johnny Oi tulee mun luokseni ja lyö kädet mun päälleni ja sanoo, että kuulit juuri Jumalan äänen ja sä oot oppinut paljon, mutta Jumala haluaa, että sinä opit vielä paljon enemmän. Näin se alkoi se profetia ja mä muistan sitä vielä ihan sen lopunkin, mutta oli sitten semmoinen juttu vielä, että Tampereen voiton keskus äänitti kaikkien profetiat, ne tuli englanniksi, tietenkin kun hän oli ulkomailta tai Malesiasta tämä saarnaaja, ja sitten ne tulkattiin sitten suomeksi, ja seurakunta on todella äänittänyt kaikki ne, ja mä sain ostaa mun profetia C-kasetin, ja se oli valtava palvelu, muusta tuli profetioiden äänittäjä, se oli todella hyvä palvelu, se on, edelleenkin toimii online-rukouksessa, kun Jumala antaa profetioita, niin mä sitten äänitän ne, ja mä toimitan ne profetiat joku yksityisesti, tai sitten jos ne on koko ryhmällä, niin koko ryhmää tai joskus jopa julkisesti. Meillä on tullut esimerkiksi yli tunnin mittaista lopun ajan profetiaa pari vuotta sitten ja seurakunnan tilaa koskeva profetia. Ne on jo monta kertaa jaettujakin, mutta ne on edelleenkin on tavallaan netissä MP3-tiedostoina Bibelcenterissä jossakin paikassa. Kauhea, kun mulla on tuon okapäivä. Joo, tuota niin. Joo, eli siis tämä ei todellakaan koske niin kuin nyt meitä tämä tässä, meitä ei kutsuta pienimmäksi taivasten valtakunnassa, vaan tämä oli vielä lain aikaa. Tämä on nyt tärkein pointti huomata tässä. Jos tuosta otan nyt tämän ja vielä vertailen muihin raamattuihin tätä, niin sattunut tulemaan, se on sanottukin tuossa, vaikka mä en sitä raamattua lue, mutta tässä sanotaan, 92. sitä, joka jättää laista pois yhdenkin käskyn, vaikka kaiken vähäisimmän, ja sitten opettaa, kutsutaan taivaasten valtakunnassa vähäisimmäksi. Kyllä se on selvä kuitenkin, että joka siis kummaa yhden näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, siitä tullaan kutsumaan pienimmäksi taivaasten valtakunnassa. Tämä on kuitenkin nyt sitten, tämä ei koske meitä, vaan me ollaan tässä Jeesuksen uudessa liitossa. Olen rakkaani antanut sulle sen. Joo. Että meitä ei niin kuin tuomita tämän mukaan, vaan me ollaan siellä Jeesuksen uuden liiton puolella. Ja meidän synnit on anteeksi annettu Jeesuksessa, mutta meidän pitää tietysti tehdä parannus, jos me tehdään syntiä. Ja uskon tuossa saadaan synnit anteeksi, mutta sitten kuitenkin uskon elämä edellyttää myöskin parannuksen tekoa. Vaikka nyt 10 käskyä, kyllä ne sieltä ovat voimassa. Jeesus uudisti sanallisesti sieltä joitakin käskyjä. Löytäisinkään mä ne tuosta. Että jos haetaan vaikka muutamalla hakusanalla, vaikka tuosta, niin Marjasta tämä kestää jonkun minuutin enää. Kuten jaksaa hetkinen vielä. Mä olen kipeä. Joo. Ja nyt mä haluan kysyä hakea tämän vaan Uudesta testamentista. Noin, niin. Tuleeko se, ei kun mä otin vielä väärin.
menen väärästä paikasta tuosta vielä, tai täytyy käskeä tämä haku, niin tuonne New Testament. Joo, eli tässä vaikka nämä, niin Jeesus uudisti niin kuin erityisesti nämä käskyt Uudessa testamentissa. Käskyt, että älä tapa, älä tee aviorikosta, siis älä tee huorin, älä varasta, älä sano väärää todistusta, älä anasta, kunnioita isäsi ja äitiäsi. Kun tulevan niin kuin ihmissuhteisiin liittyviä käskyjä nämä niin kuin justiin. Voin tämän lukia. Tässä on tietysti selvää, että tämän nuoren miehen ongelma oli siinä rikkaudessa. Käskyt. Jeesus sanoi hänelle, miksi sanot minua hyväksi, ei ketään. Niin tässä just, että kun täältä puuttuu verpejä tuosta Aapelin sarjasuosta, se on vähän hänen tyylinsä. Mahdollisesti ne puuttuu sitten alkukielestäkin, se voi olla niin, mutta kuitenkin tätä on ehkä vähän parempi lukija. Otetaan vaikka toivokoilu tuohon TKSI, niin tämä on ihan paras, mitä suomeksi on saatavissa. Siis vähän New King Jamesin kaltainen samasta alkukielestä tehty tämä toivokoilu, suuri ilosanoma. Eli no tuosta. Hänen mennessään tielle muuan mies riensi ulos, polvistui hänen eteensä ja kysyi häneltä, hyvä opettaja, mitä nyt pitää tehdä, jotta perisin iäisen elämän. Mutta Jeesus sanoi hänelle, miksi sanot minua hyväksi, ei kukaan ole hyvä paitsi yksi Jumala. Käskyt tunnet, älä tee averikosta, älä tapa, älä varasta, älä sano väärä todistusta, älä anasta kunnioita isäsi ja äitiäsi. Mutta hän vastasi ja sanoi hänelle, opettaja, näitä kaikkia olen seurannut nuoresta asti. Jeesus katsoi häneen ja rakasti häntä ja sanoi hänelle, yksi sinulta puuttuu, mene myy kaikki mitä sinulla on ja anna köyhille, niin sinulla on aarre taivaassa. Tule sitten, ota risti ja seuraa minua. Niin tässä onkin nyt, että tämä ota ristisi tässä, niin tämä on nyt sitten siinä tekstusreseptuksessa ja New King Jamesissa, mutta sitä ei ole sitten esimerkiksi Aapelisaarossakaan, ei ole sitä. Että tämä on hyödyllistä lukea Aapeli, ei kun tätä toivokoilu suuri ilosanomaa nimenomaan, koska nyt löytyy vaikka tuollainen kohta. Ja joo, take up the cross and follow me, eli ota ristisi ja seuraa minua, katsokaa mitä täältä löytyy, niin New King Jamesista, eli siinä se on. Eli kannattaa, jos osaat lukea suoraan tuota englantia, niin kannattaa lukea sitä tai pitää ainakin rinnalla sitä ja tarkistaa sieltä. Ja sitten aika paljon samankaltainen on toivokoulu suuri ilosanoma. Katsokaa tässä, se todistus nyt on esimerkiksi tällä kohtaa. Suomen muissa raamatussa tuskin sanotaan tuota Bibliassa, se saattaa olla, mutta ei ole esimerkiksi tässä. 21 jaen tuossa Aapelin saarisalo, niin sielläkään ei ole sitä, vaikka Aapelin saarisalo on melko hyvä. No, Marisa, joo, ihan kohta mä tuun sun kanssa. Niin, 776, niin katsotaan, onko siinä se. Joo, tule seuraa minua ottaen risti, ota siis risti. Se tiedättekö tämä risti, se ottaminen. Sinä päivänä, kun Jeesuksen serkku Joones Kastaja oli tapettu, tiedätte sen, kuinka hänen päänsä joutui lautaselle ja näin, ja sitten Johannes Kastajan pää, ja Jeesus olisi halunnut lähteä sitten rauhaan vähän lepäämään, niin silloinkin Jeesus lähti siis toiselle puolelle järven, mutta kansa lähti sinne, menikö kansa sitten veneellä, ja Jeesus jalkaisin, en tiedä, mutta kansa oli siellä paikalla, taikka tuli sinne, ja sitten Jeesus taas palveli heitä, koska he olivat niin kuin lampaat ilman paimenta, ja he tarvitsivat apua Jeesukselta, niin Jeesus taas palveli siinäkin tilanteessa, Jeesus otti ristinsä, eikä Jeesus jäänyt soffalle makaamaan. Eli tämä ristin ottaminen siis on palvelutehtävä, ja risti on sekä pelastava että parantava. Jeesuksen haavojen kautta olemme parannut, ja Jeesuksen ristin kuoleman kautta meillä on pelastus. Mutta sitten risti on lisäksi meidän palvelutehtävä, mikä itse kullakin on. Eli tämä on niin kuin ihan hyvä. Tuo miehen risti oli sitten, sehän oli paljon omaisuutta, että Jeesus halusi, että hän palvelisi sillä omaisuudella sitten antaa köyhille. Ja tietysti meidän pitää antaa Jumalan valtakunnan työhönkin, että kymmenykset on erittäin siunattu antaa. Jeesus ei kuitenkaan poistanut niitä, niin silloin ne ovat voimassa Uudessa testamentissa, koska Malakiassa ne on sanottu. Ja
Ja sitten, mutta kirous ei ole niin voimakas Uuden liiton aikana siinä mielessä, että jos joku ei anna kymmenyksiä, mutta ne on kuitenkin siunaus, joka runsaasti kylvää, se runsaasti niittää on. Mutta vanhan liiton aikanahan tuli niin, että jotkut ehkä linnut söivät ne siemenet, eikä tullut mitään satoa, jos ei antanut kymmenyksiä, että varmaan oppii antaa kymmenykset. Että silloin näin. No niin, siunausta Jeesuksen Kristuksen nimessä. No tämä oli 16, mitä se oli? No, 15 minuuttia, 16 minuuttia suunnilleen. No, tämä oli nyt tällainen, mutta muistetaan todella lukia näitä kirjeitä, joita on esille tuosta. Niin. Eli kirjeet ovat nämä roomalaiskirje, ensimmäinen korttalaiskirje, toinen kor, galattalaiskirje, efesolaiskirje, filippiläiskirje, kol, 1 tes, 2 tes, tim, 2 tim, tiitus, filemon, hebraiskirje. Ja sitten Jaakob tai James, James ja tässä on englanninkielisen mukaan Pietari ja toinen Pietari ja Johanneksen kirjeet ja Juudas ja sitten on ilmestyskirja. No se ei kuule näin kirjeisiin, mutta ilmestyskirjasta sanotaan, että se saa erityisen siunauksen, joka lukee ilmestyskirjaa, että koko Uusi testamentti on arvokas luottavaksi. Mutta siis munkin suhde on se, että siis no se on juuri se, mä kerron, että se siis 30 kertaa olen lukenut Uuden testamentin kannesta kanteen, niin kuin melko tarkasti laskettuna, ja sitten tuota, vuodesta 97 alkaen, kun Jumala kutsuu, ja vain 2 kertaa vanhan testamentin kannesta kanteen, plus nyt Jumala on innoittanut minua muutama kuukausi sitten aloittaa vanhan testamentin, ja nyt mä luen sitä, että mä oon niin kuin kolmannessa Mooseksen kirjassa menossa, että kuitenkin Jumala haluaa, että mä vielä päivitän muistia, niin sieltä jotakin sitten, ne, joistakin niistä esikuvista on hyötyä, mutta kyllä se vaan Uusi testamentti on meille sanasta sanaa. Ja erityisesti nämä kirjeet, näissä on meidän seurakunnan elämä ja ne meidän elämän ohjeet, ne on näissä. Niin kuin tuossa nyt nähtiin, niin vuorisaarnassa vielä tämä, kun jotkut tulee pieneksi ja suureksi tai vasten valtakunnassa, niin se ei koskekaan meitä, vaan se on sitä lainalaista aikaa vielä. Eli se on Mooseksen lainalaisen, joka sitten kuoli sillä hetkellä ehkä vielä siinä noiden sanojen jälkeen, niin sille sitten kävi niin kuin kävi, että jos hän oli opettanut ja kumonnut näitä Mooseksen käskyjä, niin häntä sanottiin pieneksi taivasten valtakunnassa. Mutta nyt on aivan eri, että nyt me sitten uskolla Jeesukseen, me pelastumme uskolla Jeesukseen ristin kuolemaan, me ollaan sovitettuja, me ollaan vanhuskaita. Ja todella niin kuin Jeesuksen veri vuoti meidän syntimme tähden ja kyllähän veriuhrit olivat se punainen lanka läpi vanhan testamentin, jossa se on niin kuin peitetty, Jeesus on peitettynä vanhassa testamentissa vielä, mutta sitten se on avattuna uudessa testamentissa, ilmestyy meille elävä Jumalan sana ja meidän tehtävämme on elää sitä Jumalan sanaa todeksi ja on hyvä päästä selville omasta kutsumuksesta, mikä kutsumus sinullakin olisi Jumalan valtakunnassa työssä tai on ja sen sä saat sillä tavalla, kun sä pyydät toisia kristittyjä, joilla on jo pyhä hengen armolahjoja, pyydä heitä rukoilemaan sun puolesta ja laittavat kätensä sinun päälleensä ja rukoilevat sinulle pyhä hengen armolahjoja niin kauan, että sä puhut uusilla kielillä. Ja sun pitää tavallaan itse aloittaa myöskin se puhuminen, niin sitten se alkaa vaan. Siellä pitää vähän niin kuin hypätä tyhjän päälle, mutta se vain alkaa sitten, vaikka puhuisit tavuilla, kunhan sä puhut kielillä. Ja kielellä puhuminen on kuitenkin hengellistä. Me puhumme salaisuuksia hengessä. Ja Raamattu sanoo, että profetoiva rakentaa seurakuntaa ja kielellä puhuva rakentaa itseään. Niin siinä sitten me myöskin voi käydä niin, että sä ikään kuin profetoit itsellesi jonkun viisauden Jumalalta, joka on ratkaisu sun ongelmiin. Mulle on käynyt niin. Mutta ehkä liian pitkäksi tulee, jos mä todistan tässä nyt sen asian. Mutta mulla on käynyt sillä tavalla, Jumala antoi kerran ratkaisun kielellä puhumisen kautta minulle. Että koska sana sanoo, että profetoiva rakentaa seurakuntaa, silloin profeta puhuu niin kuin jossa Jumala tullutta rohkaisua seurakunnalle tai jollekin ihmiselle, joskus itsellekin. Ja taas sitten kielen puhuva rakentaa itseään. Siis kannattaa puhua joka päivä kielillä, kannattaa lukea joka päivä Raamattua, olkaa siunattuja. Kunhan jättää pois vain 1992 Raamatun, että lukee näitä parempia Raamattuja. Eli ne on sitten näitä 38 numeren perusraamattu, se on vielä vähän raasittu, vaikka apostolien teot 8 ja 37 uskovien upotuskaste, se käski, tai se jae puuttuu siellä, joko todistaa sen. Et se on sieltä poistettu sitten märtyyn korvasyyhyyn. No joo, mutta meillä sitten on vaikka Raamattu kansalle siitä parempi edelleen sitten. Tämä 38 on tullut niin kuin STLK Suomen tunnustuksen luterilainen kirkko on käyttänyt 2017 Raamattu, joka on kirjanakin ja se on meidän ohjelmissa takka näissä MyBibleissa ja The UnBibleissa saatavissa. Se on pikkusen korjattu 38, mutta niin edellisellä videolla oleva, tai jos mä yhdistän nämä videot yhteen, niin äskeisessä pätkässä oleva tämä Johannes 4.23 ei ole korjattu STLKssa, kun eivät ole viitsineet tuota paikkaa korjata. Niin kuin minäkin tuon tiedän ja olen tiennyt sen varmaan kauan aikaa jo, niin
Että onkin kysymys siitä, että tosi palvojat palvovat isää hengessä ja totuudessa se sellaisia palvoja isä tahtoo ja isä etsii. Niin kuin tuota ei ole viitetty korjata siihen, niin mä nostin, että STLK on mä jättänyt sivuun. Mutta RK:ta mä luen, mulla on toi Raamattu kansalle, siis se on sana elämään kommentaariraamattu, ja se tietysti tärkein osa on vaan se Raamatun käännös, RK. Ja siinä on RK vanha testamentti, ja mä nyt luen sitä ja myöskin. Mutta sitten kuitenkin meidän elämämme ohi on tämä uusi testamentti. Näin se asia vaan on, ja tässä on pyhänkin minun kanssa, niin kuin mä sanon tämän. Ja no sitten RK:sta taas Jumalan kansan pyhäraamattu on edelleen korjatumpi. Sitä voidaan sanoa, että se on korjattu 38 käännös. Jumalan kansan pyhäraamattu on erittäin hyvä, vaikka se sanotaan näin, että Jumala ei peruuta armolahjoja eikä kutsumistaan, kun meidän KR 38 vaan sanoo, että Jumala ei kadu armolahjoja ja kutsumistaan. Eli JKR vielä parempi. Sitten seuraavaksi Aapeli Saarisella uusi testamentti, sen saa tähän MyBibleen ja sitten Windows-ohjelmaan ja myöskin PDF-nä, eli Windows Unbound Bibleen sen saa myöskin. Ja edelleen siitä vielä kaikkein paras on tämä Toivo Koilosuuri ilosanoma, jonka saa PDF-nä MyBible-appiin, eli äskeiseen MyBible-appiin, siellähän se on. Eli tässä on sitten täällä on Toivo Koilosuuri ilosanoma, eli tässä on erittäin hyviä raamattuja. Nämä Biblia 1776 myöskin tarkkana rinnalle sisältäen vanhankin testamentin. JKR:ssä on sitten nämä Qumranin käännös löydyt, siis Qumranin käännös kun löytyy, niin noin 10 korjausta Jesajan kirjassa, ehkä niin kuin 100 korjauksia ne on, niin ne on sitten löytyy JKR:stä. Mä en varma, onko ne tuossa Raamattu kansalle vanhassa testamentissa, mä en ole sitä katsonut, JKR:ssä ne mainitaan siellä alaviitteessä, millä kohtaa ne ovat. Mutta Jumalan kansan pyhä Raamatun alaviitteet eivät ole onnistuneet ilmestyskirjassa eikä Danielin kirjassa. Eli niissä sitten se Jumalan sana on muut erittäin kirkas. Eli huomatkaa, Suomessa on 3 miehen kääntämää raamattua, jotka voittaa komitioiden käännökset. Nimenomaan siis Jumalan kansan pyhä raamattu Uura Saarnivaara, julkaistu ensimmäisen kerran vuonna 1993. No sitten Aapeli Saarisalon uusi testamentti, olisikohan se mikä vuosi, onko se 80 vuoden paikkeilla jossakin. 1969 jo on ASQT, ja sitten tämä Toivokoulusuuri ilosanoma, TKSI, se on julkaistu 1980. Näitä kaikkia on vähän vaikea saada Jumalan kansan pyhästä raamatun käännös, taikka painos on taas loppu kirjasta. Ja niin on myöskin Aapeli Saarisalo, ei ole painattu varmaan pitkään aikaa. Mä oon onnistunut ostamaan, mulla on 90-luvulla erään vapaaseurakunnan kirjanmyynnistä ostamani Aapeli Saarisalo uusi testamentti. Nyt pitää, tämä riittääkin nyt tällä kertaa, olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä.